Terve kanssaeräilijät. Nyt on taas uuden YouTube-ohjelman aika. Eli mulla on tässä backrafti, sitten on suppilauta ja tuossa on kelluntarengas. Tarkoitus olisi testata, mikä näistä olisi kalastamiseen kaikkein paras. Millä saa parhaiten kalaa. Ajattelin tehdä tämän videon sillä tavalla, että käyn joka päivä yhdellä näistä laitteista kalastamassa ja teen siitä sitten koosteen. Ja lopuksi sitten katsotaan, mitä tästä touhusta tuli, oppiko tästä mitään. Ja sen lisäksi ajattelin joka kerta käyttää myöskin vähän erilaista välinettä, millä kalastan. Eli välillä heittelen haukikuvia ja sitten välillä kalastan ultralight-välineellä ja välillä sitten perhovavallakin. Ja huomenna aamulla valitsen jonkun näistä ja lähden järvelle ja katsotaan, mitä tästä touhusta tulee. Ruvetaan hommia. Kello on 3:30 aamulla ja järven pinta täynnä usvaa. Sinne sekaan menen kohta ensimmäisellä pumpattavalla laitteella, joka on tuossa suppilaudalla. Sillä alkaa nämä sessiot sitten. Ei muuta kuin järvelle. Aivan järkyttävän hieno keli on. Mä valitsin tämän kerran kalastusvälineeksi vetouistelun ja tarkoitus olisi uistella kuhaa ja varmaan haukeakin tulee. Tällä hetkellä on vielä tämmöisessä istuma-asennossa tässä supissa ja mulla on kuuleri viritetty tuohon, niin pystyy istumaan. Niin tässä on mukava köllötellä ja kohta rupean sitten sporttailemaan enemmän, nousen pystyyn ja aloitan normaali suppailu ja vetouistelen pitkin järven pintaa. Nyt tuli aurinko näkyviin tuolta. Semmoista draamaa tässä mun tuotannossa kävi, että tää on itse asiassa toinen startti tälle reissulle. Lähdin tuossa eka liikkeelle ja kuvailin ja oli mahtava meininki, mutta sitten huomasin yhtäkkiä, että toi kameran linssi on väärässä asennossa. Mulla on manuaalilinssi tuossa ollut ja se oli lipsahtanut, kun kameraa käsitteli, niin väärä asento, niin tuli suttusta kuvaa. Eikä siinä nyt sinänsä mitään, että aina voi ottaa uudestaan, mutta satuin tämän samaisen aloitusspiikkinin kanssa saamaan just kalan siinä ja se harmittaa. Olisi sen kuhan mielelläni tähän laittanut. Ja näköjään sain nyttenkin kalaa sitä. Toivottavasti mä oon nyt tarkka. Kuhahan se on. Joka pääsi karkuun. Ei se mitä yhden ruokakalan on ottanut, niin se riittää. Mutta se minkä takia mä nyt tässä höpösin, niin oli tarkoitus laittaa tähän tämmöistä suttusta kuvaa päälle, missä näkyy toi mun hieno tärppihetki ja se kuha, minkä tuossa sain. Ja tämä oli ihan saman mittainen kala tässä. Että ensimmäinen kalakin saman tien. Nää aina tässä kun kameroiden kanssa leikkii, niin pääsee helposti karkuun. Mutta ei se mitään. Kaloja tulee aina yli oman tarpeen kuitenkin. Mutta mä lähden suppailemaan tästä. Menen tonne usvan keskelle ja katsotaan minkälainen video tästä saadaan aikaiseksi. 3 minuuttia kalastusta ja näin se alkoi. Tämä voisi vielä faijalle tuliaiseksi.
Täällä suppaile sumun reunaa pitkin. Tuolla varmaan taustalla näkee vähän sumua. Tää on taas todistus siitä, että kalareissussa tärkeintä ei ole kalan saanti, vaan kokemukset. En ole ennen suppaillut näin kovassa sumussa ja nyt on suppale ja on kyllä tosi hienoa. Moni varmaan miettii, miten tukeva tämmönen on kalastuksessa. Tää on sen verran leveä, että tää on kyllä tosi tukeva. Tästä ei kauhean helposti tipu. Ja sitten kun mulla on tässä tää kuuleri, niin se tukevoituttaa tätä entisestäänkin. Mä tässä vielä pikkasen aikaa suppailla, katsotaan josko sais yhden kalan vielä tälle videolle tai jos ei muuta, niin kokemusta ainakin. Ja tossa näkyy oleva joutsen, sen mä kuvaan tähän ainakin vielä. Mulla on mennyt tossa kaikki aika näiden kalatusvälineiden kanssa kikkailussa ja koko ajan tullut niin hätästä ollut jotenkin tää touhu, niin koko ajan tullut kaikkia kummia virheitä tähän. Siinä on jotain kuvaa joutsenesta myöskin. Näissä kalareissussa on paras osuus on just tää, kun täällä näkee kaiken näköistä. Joutsen nyt ei ole mikään kauhea kummainen, mutta sitten jos majavan sattuu näkee tai hirviä uimassa, niin se on mahtavaa. Että tällekin videolle sopisi hyvin ainakin kalan saanti näköjään. Paitsi sieltä pääsi kyllä karkuun, mikä siellä olikin. On siellä vielä joku kiinni. Semmonen pikkukuha. Mulla on yksihaaraiset koukut näissä uistimissa. Sen takia, että kaloja olisi helpompi vapauttaa. Tää oli kummastakin koukusta silti kiinni. Semmonen Järvi-Suomen kulta vai mitä tää nyt sitten oli. Sinne meni kuha. Ja minä jatkan tätä touhua tässä taas. Nyt on aika klostaa case suppilauta. Alkaa tulee kuuma jo. Pitää kohta vääntää vähän vaatteita. Mutta sitä en ajatellut tässä näyttää, vaikka suurin osa varmasti teistä niin toivookin. Vielä tähän loppuun ajattelin vähän heitellä tommosia isoja lusikoita ja jigistellä vähän tässä. Ihan huvikseen, koska ei enää jaksa suppalla. On nälkä ja janoja. Mutta siirrytään seuraavaan pumpattavaan laitteeseen. Täällä mennään taas usvan keskellä. Moottori pörisee taustalla ja kello on noin 6 aamulla. En ole ihan niin aikaisessa liikkeessä kuin edellisessä pätkässä. Tällä kertaa aiheena on kelluntarengas. Ajattelin mennä veneellä tuonne järven toiselle puolelle ja kelluntarengas on tuossa kyydissä mukana. Tässä tuleekin demonstroitu samalla yhtä kelluntarenkaan huonosta puolista. Ja se on se, että se on äärimmäisen hidas liikkumaan. Jos pitkiä matkoja haluaa mennä, niin se on järkevämpi tehdä jollakin muulla vehkeellä. Ja tällä kertaa menee siis veneitse ja kelluntarengas on kyydissä. Mutta tässä olisi tarkoitus mennä tonne kalastelemaan perholla, haukisuteja heittelemään ja mukana on myöskin hyrrävapaita. Eli samalla tässä vähän vedellä uistinta ja siellä sitten heitää ehkä jigejä ja tollaista. Ja ei muuta kuin hanaa.
No niin, nyt ollaan päästy Kelluntarenkaalla sotkemaan eteenpäin. Olen tämmöisen saaren rannalla tossa noin ja vene on tuossa vieressä. Pikkuhiljaa menee tässä eteenpäin. Kelluntarenkaan paras puoli on siinä, että tämä on ainoa kalastusmuoto tai kalastuslaite, millä pystyy koko ajan kalastamaan. Jalat tekee tässä työtä ja parhaallakin mä vetouistelen tässä. Mulla on tuolla perho mukana samalla kun mä liikun ja olen menossa tuonne Kaistikon laitaan. Se miksi tuli just tähän paikkaan, niin siihen on syynsä. Mä oon käynyt tässä semmoisen 4-5 kertaa ja ainoastaan yhdellä kerralla sain kalaa, mutta kerran mulla oli kaikuloita mukana ja huomasin, että tässä on tämmönen 9 metriä syvä kuoppa tossa. Ja ajattelin, että täällä on pakko olla jotenkin hyvä mesta, että kun siellä on semmonen selkeästi isompi kuoppa, niin sen takia ajattelin tulla tähän. Mulla on 7-luokan yksikätinen vapa, perhovapa, jossa on 3 suppova siima ja tällä ajattelin sitten nyt ronkkia täällä sitten menemään. Mutta ja sitten sen lisäksi mulla on tässä 3. vapa myöskin pintasiimalla, jos haluaa kalastaa oikeata kalastusta, niin sitten heitellään myöskin sitä. Mutta eka mä menen tonne Kaistikon reunaan ja sen jälkeen tosta katsotaan sitten mitä toi syvännes tossa sanoo. Tää on plääni ja tällä mennään tässä sitten. Katsotaan mitä tapahtuu. Nonni, nyt on päästy Kaistikon reunaan. Ajattelin aloittaa kuitenkin tuolla 3. vavalla. Mulla on tossa ihan tommonen ton mittainen tinseli. Katsotaan jos tässä olisi joku minihauen tästä vaikkapa. Vedenlämpötila on aika korkea, yli 20 ja saa nähdä miten tästä saako täältä tästä pientä haukea edes tästä rannasta, mutta huonoa syöntiä on, mutta yritetään jotain kalaa saada kuitenkin. Tuolla lokilla riittää luottoa muuhun, kun se tuli jo nyt tähän. Mennään sitten hissukseen kaislikkoa pitkin. Mä tykkään itse näistä kevyistä huualvavoista, ne on niin helppo heittää. No sitten pienestä riimeritkin lentää tosi helposti ja tää on tosi lepposaa touhua. Eka kala tuli sieltä. Pieni hauki, mikä oli himassussa. Jaha, se halusi tulla syliin asti. Tässä kävi ensimmäinen haaveri, unohdin pihdit tonne. Mites mitenkään nyt sitten? Siitä saatiin ruokakala. No mut semmonen. Siinä ei kauaa mennyt. 3 minuuttia kalastusta ja siinä on ensimmäinen hauki. Perse, pitää käydä hakea pihdit tuolta. No niin. Nyt on hauki vapautettu. Tässä oli taas hyvä demonstrointi Kelluntarenkaan huonosta puolesta eli matkahitaudesta. Siihen meni 1–20 minuuttia elämässä hukkaat. Oman mokan takia. Tuolla oli äsken, näkyykö siellä jotain taustalla, niin siellä yritin kalastella, mutta 3 minuuttia ehdin kalastaa ja takas veneellä. Mutta nyt puikkareita nyt on jo tässä videossa sitten nähtykin, niin keskitytään tuohon syvänteeseen tuossa. Eli todennäköisesti nyt on tyhjän heittelyä tiedossa, mutta pakko se on kokeilla, kun se kiinnostaa se paikka. Jeps.
No niin, nyt on aamutuima menossa ja Backraftin otin liikenteeseen. Taas on tulossa hellepäivä ja katsotaan saako tällä nyt sitten kalastettua mitään. Otin tällä kertaa ultralight-välineet messi. On tossa tommonen UL virppavapa ja sitten UL perhovapa. Katsotaan jos tästä saa sitä pientä haukea tästä järvestä. Laitan tosta ton virpan veto. Aloitan tämmöisellä pienellä vaapulla. Pyörii hyvin tää, kun ei oo evää tossa. Mutta tämmönen tonne veteen ja sitten tonne jonnekin kaistikon reunaan heittelemään uistinta ja perhoa. Ei muuta kuin menoksi. Lämpimäksi muuttuu sää. Kello on varmaan vasta 5:30. Teepaidassa saa mennä. Mutta vähän tästä Backraftista. Tällä videolla mä oon mellonut tällä ilman evää. Mulla oli tuohon asennettuna evä, mutta nyt mä otin sen pois ja kokeilin ihan mielenkiinnosta, miten tää liikkuu ilman evää. Ja täähän liikkuu ihan hyvin. Ainoa mikä tuossa tulee ilman evää, että aika helposti lähtee pyörimään. Se ei tässä meloessa niinkään ongelma, kun koko ajan pystyy kontrolloimaan tätä Backraftin liikettä, mutta kalastaessa se on vähän ärsyttävää, kun tuo pyörii niin helposti. Näistä Backraftista sen verran, että tää on markkinoiden ainoita tällaisia, tai ellei jopa ainoa yhden hengen Backraft, joka on tämmönen pidempi, jossa istutaan keskellä. Ja se tekee tästä pikkasen paremman melottavan kuin noin moni lyhkäisempi malli. Niissä lyhkäiset mallit on sellaisia, mitkä on tarkoitettu jokikäyttöön, eli ihmiset laskee jokia pitkin niitä koskia. Ja tää on vähän erilainen, että jos haluaa tässä videossa vähän miettiä, että minkälainen Backraft on, niin kannattaa muistaa, että kaikki Backraftit ei ole samanlaisia, kuten ei ole suppilaudatkaan tai kelluntarenkaatkaan. Niin. Mutta mä liikuskelen tästä tonne puskaa kohti, tai tonne vastarannalle, lumppekkojen viereen vähän heittelemään. Sitten vähän UL-perhokalastusta. 3. luokan vapaa. Siinä on tommonen lyhyt jokisiima ja streamerillä, tinselillä heitellä. Virppakala tuli tällä Backraftilla jo, niin otetaan tähän sitten vielä perhollakin yksi, jos mahdollista. Paitsi jos toi oli tämän lumpekon kuningas, ainoa hauki mikä täällä on. Mä unohdin takanojan. Takanoja on ultralight-kalastuksessa kaikkein tärkeintä. Kalastuksen pitää olla rentoa ja hauskaa. Muuten se ei ole sen arvoista. Eikö muka hauki nappaa tästä? Tässä on lumpekko ja kivikkoa. Tää tuoksuu varmalta haukipaikalta. Vielä pari heittonista. Sitten luovutetaan.
niin. Tässä vielä GoProkin tuohon. Kylläpäs mennä sinne. Väkäsetön koukku. Ei tarvinnut edes pihtejä onneksi. Semmosta. Nyt on kalastettu puikkarihaukea ja perholla ja uistimella. Riittää tätä lajia. No. Pitää pikkuhiljaa lopetella tätä backraft-osuutta. Alkaa tulee niin kuuma, että naama kärventyy ja ei kehtaa enempää vähentää tässä vaatteitakaan. Tää on kuitenkin perhevideo, niin katos. Ahventa nousee. Mä jikistelen tällä mun UL-vavalla. Tää kyllä taitaa olla haukiko. Otetaan sitä varmuudeksi vähän GoPro-kuvaa tähän myöskin. Haukihan se pääs onneksi irti. Todella rentoa ja mukavaa puuhaa. Tälleen kesähelteellä. Liiruttelen tässä tämän tuulen mukana pikkuhiljaa ja heittelen jigiäni. Pilatetaan tuo jigi tähän loppuun myöskin. Tää on tämmönen keltainen jigi, missä on tommonen läpinäkyvä hilepyrstö. En tiedä, oliko tämä nyt tärkeä info, mutta semmosella jigistele. Veikkaisin, että kello on about 7 aamulla ja yli 20 astetta on jo lämmintä. Päivällä tulee menemään yli 30 ja se on aika tiukka lämpötila suomalaiselle kesämiehelle. Pidän itse kyllä helteessä kalastamisessa, mutta 30 astetta alkaa olla vähän liikaa jo. Se vaikuttaa jo kalojen syöntiin, kun veden lämpötila. No, ei jäänyt kiinni. Tässä on oikein hotspotti. Tämmönen on kaikkein parasta tämmönen kalastus, missä ei ole saalispaineita. Mukavaa ajanvietettä veden äärellä ja
tai ulkoilmassa. Jees, mennään tekemään yhteenveto tästä touhusta. Yli 30 astetta lämmintä. Tässä tekee suomalainen kalamies kyllä kuolemaa tässä säässä. Mutta pieni tämmönen kisa. Mikä näistä on paras silloin, kun kalapaikkana on tuo kaislikko, mikä näkyy tuolla taustalla. Eli mikä näistä vehkeistä on paras, kun mennään kalastamaan. Millä saa eniten kalaa? Mun mielestä se on tämä kelluntarengas. Tämä on ainoa näistä, millä pystyy kalastamaan koko ajan. Jalat tekee kaiken työn ja uistin tai perho on koko ajan vedessä. Backraftin ja tuon suppilaidan vika on siinä, että mitä kovempi tuuli on, niin sitä varmemmin ne tarvii jonkunnäköisen ankkurin tai jonkun lauhusysteemin, mikä pitää sen paikallaan sen veneen. Ja sen takia niissä kalastaminen on paljon hitaampaa ja työläämpää. Paljon menee aikaa kaikkeen ihme nysväämiseen ja säätämiseen. Ja jos pitäisi heittää joku prosenttiluku, niin väittäisin, että tällä saa 50% enemmän kalaa kuin noilla. Mutta tilanne muuttuukin sitten mielenkiintoiseksi, kun mennään tonne järven toiselle puolelle, minne on noin kilometrin matkaa. Yhtäkkiä tämä kelluntarengas onkin kaikkein huonoin vaihtoehto. Siinä kun toi Backraft-mies pääsee perille, niin kelluntarengasmies ei ole vielä edes puolessa välissä. Ja sitten kun kelluntarengasmies pääsee sinne vihdoin kalastamaan, niin se paikka on jo kalastettu tyhjäksi ja nämä on jatkanut matkaansa. Eli siinä on näiden vehkeiden suurin ero minun mielestäni. Sitten kelluntarenkaan hyviä ja huonoja puolia minun mielestäni. Yksi hyvä puoli on ainakin tämmönen hellesäällä, että tämä toimii hienona lepotuolina. Oikein tämmönen mukava pehmustettu rantatuoli tässä kalastuksen lomassa. Mun mielestä kelluntarengas on näistä kaikkein tehokkain kalastuksessa. Silloin kun kalastusalue on pieni, ei tarvitse liikkua pitkiä matkoja. Eli tämä on näistä laitteista ainoa semmonen, missä uistin tai perho on koko ajan vedessä. Ei tarvitse kikkailla mitään ankkurina tai minkään muun kanssa. Mutta se kääntöpuoli on siinä, että tämä on tosi hidas. Eli jos pitää pitkän matkan päähän mennä kalastamaan tai kalapaikkojen välillä on paljon välimatkaa, niin tämä on todella hidas siinä. Ja mä itse suosittelenkin käyttämään semmoisessa tapauksessa sitten autoa tai venettä, millä pääsee lähemmäksi sitä kalapaikkaa. Tämmöiset kelluntarenkaat, niin kuin tämä malli, painaa vähän vajaa 6 kiloa. Sen lisäksi tämä tarvii räpylät ja kahluuhousut, mitkä tuo vähän painoa lisää. Eli tämä ei ole mikään maailman kevein. Eli en lähtisi vaellukselle kantamaan tämmöistä mukana. Sitten kannattaa muistaa, että tässä ollaan koko ajan vedessä. Eli kannattaa pukeutua tarpeeksi lämpimästi pitkiä kalsareita päälle. Jos kelluntarengas on oikein kokoinen, niin silloin siellä ei olla kuitenkaan pallit huurussa vedessä, vaan sä istut pikkasen niin kuin siinä veden yläpuolella. Eli tämä ei ole ihan niin kylmä kuin voisi kuvitella, mutta kuitenkin kannattaa aina muistaa pukeutua sitten sopivasti veden lämpötilan mukaan. Koska tämä on hidas laite, niin tämä soveltuu erityisen hyvin tarkkaan kalastukseen. Eli tällä pystyy kalastamaan kalapaikat tarkemmin kuin noilla muilla vehkeillä, mitä tässä videossa on ollut. Sitten nämä on halpoja tai halvahkoja. Jossakin 150 ja 500 välillä on yleensä kelluntarenkaiden hinnat. Tämä kiipperi muistaakseni maksoi, oliko se 170 vai 180. Eli ei mikään ihan älytön sijoitus kuitenkaan verrattuna suppilautaan tai Backraftiin. Räpylöihin kannattaa panostaa. Mä käytän itse tuommoisia sukellusräpylöitä, mitkä on sutkot järeet. Tämän paketin mukana tulleet räpylät on lähes käyttökelvottomat. Isot tuommoiset sukellusräpylät liikuttaa paremmin, niin siihen kannattaa sijoittaa sitten mun mielestä vähän rahaa. Se tuo pikkasen hintaa sitten tälle kanssa. Tää kestää tuulta tosi hyvin, eli voi olla aika kovakin myräkkä, niin tällä pystyy siellä menemään. Tää on tosi vakaa ja kalastaa pystyy tosi vaativissa olosuhteissakin. Olen sellaista joskus kokeillut. En välttämättä suosittele, mutta pystyy kalastamaan tosi isoskin laineissa. Tämmöiset on aika pieniä, eli maltillinen määrä tavaraa mukaan. Joku pieni vedenpitävä reppu tonne taakse, se on oikeastaan ainoa mitä saa. Ja sitten tulee ongelmaksi, jos haluaa kaloja ottaa kotiin asti, että mihin niitä laittaa. Täällä on pieni
pieni tila tuolla takana, mihin niitä voi laittaa, mutta siellä on myöskin reppu, että kaikki on sitten limassa, niin sitä kannattaa miettiä, miten sen asian ratkaisee. Kalojen vapauttaminen on tämmöistä tosi helppoa. Tästä se kun vapauttaa ja päästään menemään, niin se onnistuu nopeasti ja isotkin kalat hoituu tuosta hyvin, niin niiden sen puolesta ei ole ongelmaa. Mutta siinä oli nopeasti kelluntarenkaan hyvät puolet. Sitten Backraftin hyvät ja huonot puolet. Tämä on näistä laitteista, mitä mulla on, niin kaikkein kevyin meloa ja myöskin kantaa. Tämmönen painaa alle 4 kiloa ja sitten kun siihen lisää melan, niin puhutaan tuommoisesta 4,5-5 kilon systeemistä, riippuen minkälaisen melan siihen ottaa mukaan. Ja se on jo semmoinen, mitä pystyy Lapissakin kantelemaan mukana, jos haluaa alukselle ottaa. Niin jonkunnäköisen matkan pystyy kantamaan mukaan. Eli se on tämän paras puoli. Ne on aika kalliita. Tämmöinen maksaa yli 1 000, riippuen minkälaisen mallin ottaa. Kalleimmat Backraftit, mitä mä oon nähnyt, on jopa yli 2 000 hintaisia, että sillä alkaa tulemaan jo jonkun verran hintaa harrastukselle sitten. Tämä malli on tosi nopea. Tällä valmistajan mukaan pääsee 6 kilometriä tunnissa ja itseni tämä yllätti, kuinka nopea ja hyvä tämä on meloa. Näiden kanssa joutuu käyttämään ankkuria tai jotain lauhusittua, jos haluaa, että tämä pysyy suorassa. Eli nämä pyörii aika paljon tuulessa, mikä hankaloittaa sitä kalastamista. Eva ottaa pikkasen sitä asiaa, mutta se ei kokonaan poista sitä ongelmaa. Eli paljon menee aikaa sitten kaikkea kikkailuun ankkurin kanssa ja melan kanssa. Sen takia tuo kelluntarengas on paras tietyissä olosuhteissa. Mutta tällä taas sitten meloa mielellään pitkiä matkoja ja maisemat vaihtuu mukavammin sitten tämmöisellä laitteella. Tää on sen verran iso, että tavaraa mahtuu jonkun verran jo mukaankin. Tää ei ole kuitenkaan ihan niin iso kuin miltä tää näyttää. Että tässä on paksut ponttonit, minkä sisälle ei saa tässä mallissa tavaraa, niin mitään ihan älyttömiä määriä tähän ei saa mukaan tavaraa. Kalojen vapauttaminen tästä on vähän hankalampaa kuin noissa muissa. Tässä on paksut laidat ja se joutuu tekemään aina tuolla tai tuolla. Kala on vähän riski nostaa tähän, jos se potkaisee, niin saa ponttonista helposti läpi koukun. Niin sitä joutuu pikkasen varomaan enemmän kuin noissa 2 muussa laitteessa. Oliko siinä nyt kaikki, mitä tuli sitten tästä mieleen? Eikä se ollut. Siirrytään suplautaan. No niin, sitten lopuksi vielä suplaudan hyvin ja huonoihin puoliin. Hyviä puolia on se, että tämä on tilava. Tämä on todella iso laitos ja tänne saa tavaraa tosi paljon mukaan. Tässä videossa mulla oli tuossa kuuleri, minkä päällä istuin, iso uistinpakki. Ja jos olisi halunnut, niin tänne taakse olisi voinut laittaa vielä laatikon, mihin saa sitten kaikki saaliskalat laitettua. Eli tilaa on tosi paljon. Huono puoli olisi yksi sellainen, että tämä on aika raskas liikkua. Eli jos liikkuu pystyssä ja tulee vähänkin, niin se eteneminen menee aika raskaaksi. Eli tämä vaatii paljon sitten energiaa tuulella, jos meinaa suppailla ja kalastaa. Hyvä on kuitenkin se, että tätä voi käyttää myöskin sit-on top kajakkina. Eli tätä voi käyttää kajakkimelan kanssa, istuu tuossa ja meloo, niin silloin tämä on huomattavasti parempi myös tuulisella säällä. Nämä on aika kalliita. Hyvä suppilauta maksaa helpostikin 1 000 ja enemmänkin. Eli tämäkin syö jonkun verran rahaa, mitä jos tämmöiseen meinaa investoida. Ja sitten tämä painaa tosi paljon. En tiedä tämän mallin tarkkaa painoa, mutta veikkaa, että joku 12-13 kiloa ja siihen sitten vielä mela päälle, niin ei hirveän pitkiä matkoja viitti kanneskella. Olen yrittänyt ja olen nöyrtynyt tämän painon edessä tuolla metsässä joskus, niin Backraft on semmosessa parempi semmoiseen käyttöön. Kalojen väsyttely on helppoa tai siis kalojen irrottaminen on helppoa. Kalan saa tuohon suppilaudan päälle ja siitä pystyy helposti irrottaa kaloja ja muutenkin toimiminen on helppoa, kun tässä ei ole laitoja. Siinä missä Backraftista ne paksut ponttonit vie tilaa, niin tässä ei sellaista ongelmaa ole.
Ainoastaan semmoinen ongelma voi tulla, että jos sä tiputat jotain käsistä, niin se kimppoo tuosta veteen sitten. Eli kannattaa olla tarkkana sen kanssa. Tässä on sama vika kuin Backraftista. Aikaa menee kikkailuun. Tarvii jonkunnäköisen ankkurin, jos haluaa pysyä paikallaan. Tää kääntylee kanssa aika paljon. Sekin riittää, että heität perhosiiman veteen ja vedät sitä näin, strippaat sisään, niin se riittää jo kääntämään tämän veneen. Eli tässäkin menee aikaa kikkailuun melan kanssa ja ankkureiden ja muiden kanssa. Mutta sitten taas myöskin äärimmäisen mukava. Tässä pystyy seisomaan ja pystyt kalastamaan niin kuin seisavilteen ja näet eri tavalla kuin noista muista vehkeistä. Ja sitten istuville on myöskin äärimmäisen mukava tuosta heitellä, niin ne on hyviä puolia kalastuksessa. No niin, tämä juttu alkaa olla taputeltu. Tästä tuli tämmönen erittäin järeä paketti pumpattavista ihanuuksista. Tarkoitus oli näyttää teille, minkälaista on kalastaa näistä ja millä se tuntuu kalastaa tämmöisistä vehkeistä, niin voitte sitten itse päättää, mikä on se teidän laite ja toivottavasti tästä oli jotain apua. Mutta tähän loppuu vielä oma mielipide. Jos näistä pitäisi valita yksi, niin mikä olisi mun oma valinta? Ja mun oma valinta olisi Backrafti. Tää kelluntarengas, minkä päällä istun, niin tää on liian hidas mun tyyppiselle ihmiselle. Mä tykkään liikkua paljon ja tää on valitettavasti vähän liian hidas meikäläisen käyttöön. Suppilauta on erinomainen kuntoiluväline ja mikään ei ole siistimpää kuin suppailla Tyynellä järvellä ennen saunaa, pistää vähän hikeä pintaan ja sitten samalla vetää uistinta ja saa kuhaa ja haukea ja ahventa siinä ruokakaloiksi. Se on mahtavaa puuhaa. Mutta suppilaudan vika on se, että se on liian painava. Se ei mene semmoisiin paikkoihin, mihin mä haluaisin oman pumpattaman laitteeni viedä ja sen takia se ei olisi myöskään oma valintani. Ja tästä päästään sitten Backraftiin ja Backraft on mun mielestä paras laite mun kaltaiselle ihmiselle. Eli vaikka mä teen tämmöisiä kalastuspainotteisia videoita, niin omasta mielestäni mä en harrasta kalastamista, vaan mä harrastan eräilyä ja retkeilyä. Ja kalastus on vain yksi osa sitä lajia. Ja Backrafti, se on kevyin, se menee sinne minne mä haluan päästä noiden vehkeiden kanssa ja se on myöskin sen verran nopea, että sillä pääsee hyvin paikasta toiseen. Se hävii muutamissa asioissa suplaudalle ja kelluntarenkalle, mutta kokonaisuudessaan se on mulle paras vaihtoehto ja sen takia se on mun oma valinta. Siinä tämä pläjäys. Kiitos kun jaksoitte tänne asti. Nostan hattua. Tää oli aika järeä paketti, mutta toivottavasti tuli nyt asioita käsiteltyä myöskin vähän sitten syvällisemmin. Jos on jotain kysyttävää, niin tonne voi laittaa kommentteja ja minä vastaan, jos osaan. Mutta näissä kannattaa toki kuunnella omaa järjen ääntää. Ja ihmiset on erilaisia, tarpeet on erilaisia ja ennen kaikkea aina ei ole kyse siitä, mikä on kaikkein järkevintä, vaan kyse on siitä, mikä on kaikkein kivoita. Sehän ratkaisee tämän, koska kyse on harrastamisesta. Mutta palataan taas asiaan. Morjens.